Tällä videolla näet, miten nyöriä neulotaan. Solmi ensimmäinen silmukka käsiin. Ota silmukka puikolle ja luo 2 silmukkaa lisää. Ota lanka taakse etusormelle ja työnnä silmukat puikon toiseen päähän. Neulo silmukat oikein, mutta älä käännä työtä. Ensimmäisen kerroksen neulominen voi olla vähän hankalaa. Siirrä taas silmukat puikon toiseen päähän ja neulo ne oikein. Jaha, odottamaton esiintyjä. Hei hei! Työnnä silmukat jälleen puikon toiseen päähän. Nyt on aika viedä karanotsirkka takaisin terraarioon. Jatka neulomista, kunnes nyöri on sopivan pituinen. Kun nyöri on tarpeeksi pitkä, leikkaa lanka poikki noin 10 sentin päästä. Vedä lanka silmukoiden läpi uudeksi silmukaksi ja siitä kokonaan läpi. Kiristä nyörin pää. Nyöri on nyt valmis.